Moro, mä oon Jami ja tervetuloa uuteen videoon. Miksi mä perustin uuden kanavan? No, mä kerron nyt siitä teille enemmän. Moikka. Jami, miksi sä nyt menit perustaa oman kanavan? No, mä kerron teille syyn. Te tunnistatte sen mun ensimmäisen kanavan, minkä mä maailmassa perustin tänne YouTubeseen. Se mun ihan ensimmäinen kanava, minkä mä perustin tänne YouTubeseen. Se kanava tiltioitiin. Ja mä siis tiltioitin sen kanavan. Eli sinne kanavalle ei tule 20 kestäviä videoita, ei short-videoita, ei yhteispostauksia. Meinaan, se kanava antoi mulle keltaisen kortin 2 kertaa keltaisen kortin. Niin mä päätin, että mä en tee sinne kanavalle enää mitään sisältöä. Eli jos haluat nähdä mun elämää koulusta, no en mä kyllä koulusta tuu kuvaa yhtään mitään videoa. Jos haluat nähdä mun elämää lähempänä, niin tuu tänne kanavalle seuraa mun elämää ja tilaa tää kanava. Eli jos haluat nähdä mun videoita ja sisältöä, mitä mä tänne uudelle kanavalle teen, niin ota tilaukseen tää kanava ja seuraa tätä kanavaa. Eli tilaa kanavaa, tykkää videosta, pistä peukut pystyyn ja kellot päälle. Vähän nyt tekee pahaa jättää se vanha kanava sinne. Mä oon kauhealla urakalla kerännyt ne tilaajat. Siellä oli 300 tilaajaa, yli 300 tilaajaa. 300 tilaajaa siellä kanavalla oli ja nyt mä joudun jättää sen kanavan läpi. Eli tänne kanavalle tulee kaikki videot. Mutta tänne kanavalle tulee pelkästään vaan short-videoita. Eli short-videoita pelkästään tänne kanavalle. Eli tänne kanavalle ei tule sen pidempiä videoita. Eli pelkkiä short-videoita tulee tänne kanavalle. Joo, mut tilaa kanava, tykkää videosta, pistä kellot päälle. Saadaanko se 300 tilaajaa tännekin kanavalle? Vanhalle kanavalle, missä on se 300 tilaajaa, mikä on mun ihan ensimmäinen YouTube-kanava. Sinne ei tule mitään päivityksiä. Tänne tulee kaikki päivitykset. Me rakennetaan tää kanava uuteen kasvuun. Pistetään tänne kanavalle se 300 tilaajaa takas ja kasvatetaan tää kanava ihan huikeaksi kanavaksi. Mä toivotan teille hyvää yötä. Meidän kello on 23 eli puoli 11 tänä iltana, kun mä kuvaan tätä videoa. Pistetään tää kanava uuteen kasvuun ja saadaan tänne se 100k. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Tänne kanavalle tulee pelkästään shortseja ja sinne mun vanhalle kanavalle ei tule yhtään mitään päivityksiä. Se olisi moi moi!